Voi vittu, täällä on tylsää. Vittu, kun olisi jotain tekemistä. Ei niin, lähdetäänkö matkalle? Joo! Ei vittu. Kohta vois olla perillä. Mikä vittu toi on? No, nyt mä oon täällä perillä, niin... Hei, käytäisikö sä vaikka jossain baarissa? Joo, vaikka... Joo, Dodi. Mä voisin vaikka... Tai mitä sä otat? No mä otan tuossa unikumpullon viina. Okei. Unikumpulla. Mä voisin ottaa tuossa laatilla kievari. Okei. Kievari. Se tekee yhteensä 10. No voi paskaa, mulla on 20. Okei, mä annan sulle takaa sitten. Kiitos. Kulta öl. 37%. Ui saanko? 40%. Ei oppa. Ei oppa. Anna mullakin vaan. Se on täällä. Anna mulle vähän, mä otan vielä sitä vähän. Otas tää loppu, niin mä ottaisin vielä tuolta ykkösnapsi. Tuo näyttää... Mikä näyttää? Ykkösnapsi näyttää olevan tuolla kulmassa. Ja kulmassa. Joo, tässä. 7 euroa, kiitos. Unikumpa. Toinen lyö toista leikkiä. Joo. Lyö sekä mua. Au! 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 Ääpäläs! Oh. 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 Nyt saatana yrjö. Kuinka oksennuksessa hyvin. Mä teen helvettiä. En mä tiedä. Onks tänne? Oi saatana. Mä oon matoja. Hyi saatana. Kaikkea päätä. Oi vittu. Mitä me tehtiin ja missä me oltiin? No vittu. Missä me ollaan? Ai niin, ilmas. Missä? Ilmas. Ai niin jo. Miksi mun silmään sattuu? En mä tiedä. Ihan kun mua olisi lyöty. Varmaan. Ai niin jo.